Moro. 21. päivä, tiistai. Ja tuota, ekas sinä muuta, kun lähdetään kahtoon, mitä löytyy. Joo. Täältä löytyy tuota noin First Run stämpätty, tämmönen tripaali stämpätty tuota noin flipperi. Tuota noin. Eikä siinä. Tuota noin. Aloittelijoille ainakin aivan mahtava kiekko ja itselläkin on semmonen utilityslotisa. Kiva kikkakiekko. Ei siinä. Katsotaan huomenna lisää. Moro.